sana. Tcharam! Hetkinen! Mitäs? Nonniksus Matti täällä taas ja tervetuloa kauden, meikäläisen ensimmäisen kauden mitä vittua mä selitän? Tervetuloa meikäläisen ensimmäisen höntsäkauden päätöstapahtuman videon pariin. Mä en tiedä miksi mä en osaa puhua, mutta no ei voi mitään. Eli täällä on vehkeet jo traikun päällä ja ransiitti on pakattuna. Elikkä ollaan suuntaamassa Lapuan Alatalkkariareenalla Drift Madness Final Beatdowniin, elikkä päätös Madnesseille ja on kalustoa. Siinä vaihdettiin viime jaksossa nopsaa moottori, elikkä täällä on nyt DOCH2 paikallaan. Katsotaan mitä se kestää. Toivottavasti kestää. Ei voi muuta kuin toivoa vaan sitä. Ei ainakaan hirmusta kuormitusta pitäisi periaatteessa olla nimittäin. Säätiedotus näyttää huomiselle aivan Jeesuksen muista sadetta, eli nyt on perjantai, niin huomenna on lauantai. Ja huomenna siis alkaa nämä madnessit, mutta tänään viedään kalustoja sinne valmiiksi. Niin näyttää Jeesuksen muista sadetta huomiselle koko päivälle, eli asia mitä minä vihaan yli kaiken, eli määrällä driftaamista radalla, niin sitä saadaan huomenna harjoittaa sitten ihan olan takaa, nimittäin huomenna sataa koko ajan vettä. Eli aika ikävä tunnelma on sen puitteissa, mutta muuten on suht hyvä fiilis. Jos vehkeetkin kestää, niin sunnuntaina sitä pitäisi olla kuivaa jopa, niin silloin saa sitten vetää viimeisenä päivänä viimeiset rokkipurnikset siellä menemään. Asioita, mitä nyt on tehty tälle tekniikalle, niin nyt on tosiaan vaan kiloahtoja, eli vähän pudotettu ahtoja, ja rajoitin on pudotettu 7200 nyt 6700, eli nämä on tämmöisiä pieniä pelkurin toimenpiteitä, koska viimeksi räjähti mosa, niin mä halusin vähän ottaa naksun pois kaikkia, että jos sitä kestäisi vähän paremmin tämä uusi mosa. Me saatais tästä nyt suunnata Lapua kohden ja Taami pitäis vielä vetää liinallakin tuonne traikkuhun, niin sais senkin joukkohon ja hetkinen. On muuten, vähän pitäis muuten vielä viimeistellä. Näyttää kuis vähän hienommalta kuin ei oo niin ruostis. En oo niitä helmoja vielä jaksanut hommata. Jos jollakin muuten on helmat siellä, niin joku tuning helmat, niin myykääs meikäläiselle. Ai että, onko niinku uus? No huh. Eiköhän lähetä. Huomasitteko jo? Ransiitin uuden aurinkolipan. On aika äliä. Äliä kampe. Oi. No niin. On peli. Jaha. Mä en tiedä kuinka huonosti pitää mennä, että on varapyörä kiinni ja varapyöräkin on puhki. No mutta katsotaanpa näitä muita kummeja. On tääkin vähän alhaalla jo. Niin kuin huomaattiin, ei sekään aivan täydessä laukas oo. Vähän olevan niinku ois tiellä tässä. Ei, älä, nuo on ihan hyvä auto. Onko sun auto mennyt leimasta läpi? Ei, ei oo, mutta paskemmat. Mariko? Joo, just. Tää komea leppi. Onko monen leppi? Lähdetään työntämään Lapua kohti. Kyllä meidän kelepi. Kyllä kelepi. Vaap! Kaveri uimassa. Uimassa näin. Uimakoulu. Here we are in Lapua Alatalkkari Arena and our rift here is here and our place is here. Tuomi Motorsport is there. And Caveman Motorsports is going there. No niin, kaikille suomenkielisille katsoja. Ruvetaan kasaan varikkoa nyt. Varikkopilttu saatu pystyhyn ja tuota. On systeemit kunnossa. Käydään tossa aamulla töissä ja tullaan huomenna uudella innolla lipsuttelemaan vesikelille. No mitä ne pojat täällä nyt sitten? No niin just. Kuolee ei kuvaa mitään muuta. Oli turhan päivä. Ei täällä tapahdu mitään muuta kuin turhan päivä. Meikä pääsi töistä ja siellä on kukas semmonen luisusää, että saa pistää kukas tykit jalkaan. On aika viliponen keli. Mestoilla ollaan. Uudet päheät matsatarrat on saapunut. Ja
Onneksi ei yhtään kylmä oo. Kuten ilmanista näette, niin ei oo kylmä. Ja firman väriset hanskat. Katsastus meni läpitteen ja nyt lähdetään kohta liukastelemaan tuonne sateiseen Lapuaan. Kun tarjoa ruvettiin liimaamaan, niin viimeistellään nyt vielä yhdellä. Meillä oli ompelin tarra koppu, mutta laitetaan vähän munkin naamaa. Mä laitan tän päähän nyt. Ja mä menen istumaan tonne autoon. Tonne. Täällä sitä ollaan pikkuhiljaa lineupissa ja jonkun verran jonoa meinaan. Voin sanoa nyt jo, että fiilikset on aika huonot, koska tää vetää ihan pitusti huuruun koko ajan. Täältä ei niinku oikeesti nää yhtään mitään, mutta toivotaan, että ne vähän rupee siinä aukeamaan. Ja mittaristakin on ihan hinaa. Meneks ton? By the way, on muuten meikäläisen ensimmäiset sadekeliajot ikinä radalla tällä autolla. Näin. Katsotaan, kuinka vituiksi menee. Meinaan mennä. Meikä on Matti. Me ei olla oikein yhtään ketään. Drift Sadnesseillä ajama. Yes. Yes, yes. Verran parempi. Pakki tyhjä maa. Joo. Thank you.
kun nytisee. Meikäläisellä pikku paine missi äsken ja tuli Pohjolan poika perähän. Lämpinen aina. Ja Lampenstoni aina. Ei mitään. Meikän moka, mutta ei kyllä paljon meikäläistä ainakaan haittaa. No eikä ketään muuta. Käydään katsomassa teidän siellä. Damage. Okay. Joo, joo. Jos se vielä toimii, niin voi varmaan ihan hyvin. Toimii, toimii. Haluatko käydä kokeilemaan? En mä tiedä. Ne kova pyssy. On kova pyssy, on. Ei meinaako, ettei pysy räpylässä. Voi olla. No ei pysy kyllä meilläkään. Seuraavaksi olisi tarkoitus käydä puikottaas vähän ite legendaa. Mona Lisaa, miken vanhaa höntsäsierraa nykyään. Pohjolan Timo kruisailee tällä. Anna pölkön juosta. Tää faneja. Faneja on täällä, kato joo. Pikkusen häikäs on tuo ainakin pittu, että häikäs tuo.
kytki. Voi. Eiku mitä vittua? Se jää niinku pohjaan. Miks se on pohjas koko ajan? Ei palautu. Ei. Jotakin sieltä meni nyt. Kannattaa kyllä. Kannattaa varikolla teippaa, mutta se jalkahan kiinni. Problem. Nyt rupes olemaan kuivaa ja rupes vähän ajokin sujumaan, niin meni tuota kytkin. Tää toimii periaatteessa täällä, mutta ei se oikein hyvä. Mitä ne pojat täällä touhuu? Oh. Lämmin. Täällä on talvi, täällä on kylmä. Oi. Kyllä. Täällä hytis vaan aivan hikimellä. Limpan päälle. Kyllä iskä tykkää. Tää on jännittävää nyt. Nyt on kaikki semmoset, kun kytkin ei pelaa, on pimiää ja on kuivaa. Tää on niinku niin hasardia settiä nyt, että... Ei muuta kannata syöttää nyt. Tolla vielä. Muista fiilistellä vaan. Jep. Illan viimeiset ajot! Homma on todella ok ja päivä purkissa, ajot ajettu ja nyt lähdetään saunomaan. Yes. Rupes oikein vähän jo olemaan niinku pidonmakuakin siellä. Ei mitään, huomenna jatkuu. Kytkin polin paskana, mutta on sillä mennä. Mitä on? Jälkeen kasaa ja saunomaa. Viinaa pitäis hakia. Ja myös itelle viina. Day 2 lähtee käyntiin. Meikällä pipo päässä. Nyt voi mitään luisua. Ehkä jopa kuivalla. Ei tuu vettä, mutta tuulee, mutta kun kakkosreikää koittamaan, hiedään kam kakkosreikä. Kylmä on. Tuolla ei. Ai että. Kyllä paska. On kyllä hyvä työkalu. On kyllä ihan hyvä. Äsken kun fiilisteltiin, ettei sada, niin rupes sen jälkeen heti satamaan. Elikkä nyt on taas märkä nota. Jihaa. Krisse Aallon perähän lähdetään tästä syöttämään sitten, joo. Vittu tuo kytkin on kyllä perseistä. Se jää joka välis pohjaa ja sitten pitää hakata yhtäkkiä jalalla. Sais kääntyä mun mielestä toisinpäin tämä rata, kun tuohon entryyn pitää pitää kytkin pois, niin sitten se jää aina pohja. Vittu! Fuck! No niin,
löytyy muuten hyvin pykkää. Mitä vittua? Siellä on se rautanen lenkki, niin laittakaa siihen. Meni kato! Joo, käy. Oli jo ihan hyvä entryn makua siinä jo. Joo. Pyörähdykseen asti. Pyörähtikään se, jos sillä jäi se kytkin pohja. Haluat jotakin sellaista siinä on. Paitsi kyllä se jatkoo vielä sen jälkeen tonne asti. Se kaivo se sieltä ja... Saat ihan remppa. Pääset säkin hommiin. Hyvä osa. Kyllä sen ehkä saa korjattua ehkä. Meillä on vaihekeppi vähän niinku soppataulu kirjaimellisesti. Jatka vähän ajelulla. Mitä? Keppi irti. Joo. Oli ihan hyvä kyyti. Eikö? Pari kierros. Jatka vähän rauhoittumas tuolla. Meni vaihekepin tuo tanko poikki. Saattekaa korjata. En tiiä. Vähän näyttää hajulta, mutta koitetaan. Tällänen. Pintuopäin. Eiku vittu. Näin vähän sen. Tää kato heiluu tää, et sen vois saada sinne kyllä. Tää ois enemmän tarvinnu ehkä avata, mutta... Ihan. Vähän pasauttaa jollekin siihen. Nyt mennään. Yes. Jaa, jes. Hyvä Kari-Pekka. Yes. Use on korjattu. Fucking fuck. Oi vitu vittu. Täältä palkat. Tosi jaa. Meidän pitää heittää vähän tandemiin ton kanssa. Okei.
vaikka tuo pyörä. Well, never came. Ajot ajettu, jäi hyvä fiilis suuhun ja joka paikkaa. Tuo kytkin tosiaan lopuksi meni niin häijyksi, että se piti aina jalalla nostaa se poliin. Niin oli vähän tilannetta siinä vaihteiden vaiheessa, mutta joo. En tiedä minkä tuo vanne on osunut, mutta se on halki. Johonkin se vähän kopsahti ja ei mitään. Muuten on niinku auto eheä ja paljon on parannuskohteita ainakin nyt tiedossa. Siellä Mikki säätää vähän kylmäkäynnistystä ja saadaan talvellakin tämä käyntiin sitten jäädota keleillä. Morjesta. Vedään se tänne vähän väliemmille vesille. No niin. Jaha. Voi vitsi, voi vitsi. Ei varo! Ei! Voi vitsi! Eikä! Mitä se toi? Ei hitto! Ei vitsi! Oi, mä nojasin! Horjahdin. Onne hei, Matti! Matti hei, tämä on huonossa kunnossa tää sun teltta. On. Ei, älä meni yksi jalka poikki. Tää on vähän huono kunnossa. Kyllä se kasahan saadaan. Saanko mä tää liikaa kasahan? Kyllä me kasahan saadaan. Meneekö toi ihan oikee kasahan? No en mä tiedä. Ei se ollut näin mun mielestä. Eikä. Mutta nyt on ainakin tää pressu kiittossa viime valitettu. Pitääkö mun vielä taittaa jostain? Pistä tää vasta. Eikö tää näin? Mitä nyt kasvaa? Se menee pienemmäksi koko ajan. No mennä. Anna tulla vielä. Eikä saatu ketään. Nyt. On muuten sitten niin heppoista tuo putki. Eikö tämä vielä saa sitten kasaan? Eikö siitä, hei, siitä piti ottaa se katto pois. Ei se mene. Niin se ei mene siis. Niin se varmaan on se, kun tässä on tämä katto paikallaan. Sen takia tän ei oikein mennä. Pitää koittaa, me, saako se. Saako sen irti vielä sen katon tuolta? Ota siitä kiinni. Joo, sillä se lähtö. Joo, lähtö ja se katto irti. Mitä? Mitä saa vaan? Ei se leviää. Ton verran sai kattoa pois. Niin. Mitä? Mä pitäis oikeesti nyt saada niillä jäädä tuosta tuon rantiin. Niin. Mitä? Kohta aukee joku paikka. Täällä on nyt yhtään teräviä nää. Se menee sinne. Tuossa aika pienen tilaa vaan menö. Kyllä saa tuo rantiin. Joo. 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 Saako siihen vielä sen hupun päälle? Se pitää laittaa. Eikö siihen ole se suojapussi. Eikö siihen ole sellainen? Se jäi muuten kotiin. Aa. Pitää käydä hakemassa se suojahuppu. Kuinkahan tuo sitten avataan seuraavassa paikassa? Eiköhän siihen löydy netistä ohjeen. Katsotaan sitä sitten. Sitä kasaamista sitten joo myöhemmin sitä. Ei varo, kun ne putket on aika heikkoja. Ei, vääntyi. Ei se yksi. Sä... Ei se nyt ei saa enää kasvaa. Kiva. Varmaan saisi ruveta kaivamaan kuvetta sitten. Kato kuinka paskaksi meni heti. Voi vitsi. Kato mitä sä teit. Se oli vahinko. Se oli vahinko. No nyt pyydä anteeksi. Pyydä anteeksi. Sen pyydä. Tuosta kans. Tuosta kans. Tuosta vielä kans pitää saada herkuteltua. Tää sitä kasaamista kattoo sitten ensi kesänä. Joo. Vähän erilaista kysymyksiä varmaan.